Ampala. Ja nyt minä voisin... Hä? Ai moi aprikoosi, mitä asiaa? Mulla olisi vain sellaista asiaa, että voisinko mä tulla niinku teille vähäksi aikaa? Tai no, niinku sun kanssa olemaan. Tietenkin aprikoosi, tullaan sisälle. Uppi. No, mitä tehtäis? No, mun resepti on huonosti. Näin. Me voitais kutsua vielä joku kaveri tänne. Se vois olla vaikka Anni. Joo, Anni. Soita sille, kun mulla ei oo kännykkää. Okei. Missä mun kännykkä on? Mistä mä tiedän? Löytyy. Siinä ei oo akkua. Pitääks mun aina tehdä kaikki? Mitäköhän se tekee siellä? Tossa. Ehjä kännykkä. Sun oma ja akku on täynnä. Siinä kännykässä siinä tarkoitin. Okei. Mä soitan nyt sille. Ai moikka, Anni. Haluaisit sä olla aprikoosin ja mun kanssa? Joo, meillä. Joo. Jee! No, moikka. Se käy. Jee! Mä vien tän sun kännykästä pois. Tänne näin vaikka. Ja eikö sun pitäis kiittää mua, että mä siis niinku löysin sun kännykän ja siinä on yhtäkkiä vain. Itse asiassa en mä sun kännykkää löytänyt, mut siinä on yhtäkkiä täydet akut. Eikö se ookin upeeta? Vai eikö oo? Joo, on se tosi upeeta. Joo, joo. Katsotaan jo tulla niin vaikka avaamaan. Tullaan! No niin, seisossa siinä. No niin, vähän kauan. Ai moi Anni. Ja moikka. Sellainen asia vain, että ei mitään asiaa vaan, että mun piti tulla teille. Tai no, tonne Bellalle. Niin, tuu vaan. Se tulee ihan kohta. No, mitäs nyt? No, ensiksikin sä voisit sulkea oven, kun tulit viimeiseksi siitä. Vai? Mä voin sulkea sen. Jos se on niin vaikeaa. Sitä ovi meni kiinni. Bella, mikä tave? Meni. Ei mitään. No, mitäs me nyt voitaisiin tehdä? En mä tiedä. Appu saa päättää, kun tuli viimeiseksi. Siis Anni. Mistä mä saan koko ajan apuksi, kun sun poikki sanoo appu? No, sä oot varmaan ihastunut siihen. No en ole.
Eiks niin? Aprikoosi. Eiks niin? No, kai sä oot ihastunut siihen. Mikä on niin naurattavaa? Tää on mun koti, eikä täällä naureta mulle. Vai? Mistä nauretaankin? Nouse ylös, aprikoosi. Joo, mä tulin vaan käymään sille nauramaan jotain. Moikka! Hei, mua sä et kaada. Etkä sä kaada mua. Hei, älä sä kuule rupee mua lyömään. Ja miksi muka? Saat lentää vaikka ikkunasta ulos. Ulos sieltä. Muka.